Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Tänään puhutaan rahasta, niin kuin mä viime viikolla lupasinkin. Mä oon aikaisemmin tehnyt videoita, joissa mä kerron, kuinka paljon mulla on mennyt koiriin kuukaudessa rahaa. Esimerkiksi eläinlääkärin kuluihin, ruokaan, kaikkiin kuluihin, mitä noihin 15 koiraa saa menemään. Tällä kertaa ei kuitenkaan puhuta menoista, vaan tuloista, eli kuinka paljon mun koirat tienaa kuukaudessa rahaa. Ja tähän videoon mä oon ottanut joulukuun mukaan, mikä oli aika kiireinen safaritöissä. Mä en oo tähän videolle ottanut mun muita töitä mukaan, esimerkiksi PT, fysioterapia ja sometyöt, joten ne on skipattu tältä videolta kokonaan pois, vaan koirien tuomat tulot on tällä videolla siis. Ja jos sua kiinnostaa noi koirien menot, kuinka paljon esimerkiksi mulla menee koirien ruokaan kuukaudessa rahaa, niin käy katsomassa noita aikaisempia videoita. Ja myöskin Instagramissa mulla on Reels-video, minkä mä julkaisin joulukuussa. Ja siellä mä kerron, mitä koirat syö ja kuinka paljon se maksaa, joten käykää katsomassa, jos kiinnostaa. Mutta ennen kuin päästään videon aiheeseen, niin haluaisin sanoa yhdestä tärkeästä asiasta, nimittäin luotoista ja kulutusluotoista, mitä joka kolmannella suomalaisella on. Ja mitä se kulutusluotto tarkoittaa, niin siis esimerkiksi jos sä nettikaupasta tilaat jotain, niin sun on tosi helppo klikata sieltä vaan osamaksu. Eli sun ei tarvi maksaa sitä koko summaa kerrallaan, vaan sä voit pilkkoa sen pienempiin summia ja maksaa sitä sitten pois kuukaudessa. Esimerkiksi, jos mä tilaisin nyt uuden pesukoneen, että mä saisin pestä koirien valjaita, ja se pesukone nyt maksaisi 1 500 €, ja mä otan sen osamaksulla, ja osamaksu olisi jopa 20% saattaa olla se koron määrä. Eli jos pesukone maksaa 1 500 €, mä otan siihen osamaksun, jossa on 20% korkoa, niin se pesukone loppujen lopuksi tulee maksaa mulle 1 800 €, eli 300 € enemmän, mitä se olisi oikeasti maksanut, jos mä olisin maksanut sen pesukoneen kerrallaan pois. Ja 300 € mä ostan valjakolliselle koiria uudet valjaat. Eli kuudelle koiralle uudet valjaat, mikä on mun mielestä aika paljon. Ja siksi mä kannustankin ostamaan vaan silloin, jos sulla on varaa ostaa. Eli osta pesukone, sit kun sulla on varaa pesukoneeseen. Älä ota osamaksulla, koska se joudut loppujen lopuksi maksaa ihan liikaa siitä. Mutta jos sulla on kuitenkin jo käynyt niin, että sulla on niitä kulutusluottoja, niin Anyfin auttaa siinä. Tää hakemuksen tekeminen toimii näin, eli lataat ensin Anyfinin apin sovelluskaupasta, kirjaudut sisään ja lähetät kuvan siitä sun viimeisestä laskusta. Anyfin tekee sulle siitä tarjouksen, jos se pystyy madaltamaan sitä sun luoton nykyistä kulua, eli sitä korkoa. Sä voit tutustua tähän tarjoukseen 7 vuorokauden ajan. Eli jos sä oot tyytyväinen tähän tarjoukseen, niin sä voit hyväksyä sen sun pankkitunnuksilla. Ja sen jälkeen Anyfin maksaa sen vanhan lainan pois ja sä alat suorittamaan niitä maksuja Anyfinille paljon paremmilla ehdoilla. Voit myös käyttää sun hakemuksessa mun etukoodia PAU ja hyödyntää 20 € hyvityksen. Eli käy testaamassa tuolla Anyfinin sovelluksessa, pystyisikö sä saada madallettua niitä sun luoton kuluja. Mut kiinnostaisiko sua tietää, kuinka paljon ne koirat on oikein tiedannut joulukuun aikana rahaa? No mäpä kerron. Mutta ennen kuin mä kerron, niin mulla on iloisia uutisia. Nimittäin, mulle on tulos uusi Happy Huskies-mallisto. Kyllä, kuulit oikein. Uusi Happy Huskies-mallisto. Mulla on näitä vanhoja teepaitoja, missä on edes toi logo ja takana iso logo. Ja tuolla taustalla näkyy niitä myös. Mutta mä vähän näytän teille. Sitten kun nää tulee, niin sit mä kerron enemmän. Mutta esimerkiksi tästä väristä on tulossa tää huppari. Ja tästä väristä on tullut muutakin, mutta mä en kerro. Valkoinen väri näkyy myös Happy Huskiesin uudessa mallistossa. Tettyä on tulossa. Ja näitä tulee hyvin rajoitettu pieni erä. Varsinkin tätä tettytakkia. Joten jos sä haluat olla ensimmäisten mukana tilaamassa näitä uusia Happy Huskies-malliston tuotteita, niin katsi olla kuulolla. Mä tuun kertomaan siitä kyllä heti lisää täällä ja näyttämään noita uusia vaatteita ja tuotteita, kun ne mulle vaan saapuu. Joten malttakaa. Ne on kyllä tulossa. Ja mulla on tästä vanhasta mallistosta vielä muutama kappale huppareita.
ja teepaitoja jäljellä. Eli jos sä haluat nyt näitä vanhoja, mitä ei ole tullut enää takaisin, niin äkkiä sit mulle tilasta tekemään ja odottelemaan sitä uutta mallista. Ja sitten otsikon aiheeseen. Mä katsoin, että me ollaan koirien kanssa tehty joulukuussa yhteensä 13 päivänä safareita. Muina päivinä on sitten tehnyt muita töitä, mutta 13 päivänä ollaan tehty safareita. Välillä on ollut semmosia 14 tunnin työpäiviä ja sit välillä on ollut vapaapäiviäkin, mutta yleensä vapaapäivät menee markkinoinnin tekemiseen, uusien mainosten tekemiseen, sähköpostien vastailuun, eli asiakkaat kun laittaa sähköpostia varaa. Ja sit paljon tossa joulukuussa oli itse asiassa tuotemyyntiä. Kiitos kaikista, jotka tilasi joululahjaksi. Esimerkiksi Happy Huskies vaatteita ja pipoja, niin niihinkin menee yllättävän paljon aikaa, kun niitä tuotteita pakkailee ja tekee ja lähettää. Joten vaikka toi 13 päivää kuulostaa aika vähältä, niin en muista oliko mulla joulukuussa kovinkaan monta vapaa päivää kuitenkaan. Mä oon laskuttanut mun yhteistyökumppaneita safareista sekä mä oon tehnyt omaa myyntiä korttikoneella. Kennen vierailijoita mulla on ollut 200 euron arvosta. Ja snow walk, eli semmonen huskykävely, niin 390 ollut. Elikkä mulla on ollut silloin ihan vaan muistaakseni yksi huskykävely tossa joulukuun aikana. Ja sit safareita on myynyt korttikoneella 5175 euroa. Sanon vielä sen, että toi mun korttikone ottaa itse asiassa 2% provikkaa noista mun myynneistä, eli 5175 plus 2%, niin se olisi 5270. No joo, on siinä nyt satanen. Mutta on sekin aika paljon 100 euroa rahaa. Sitten nää, mitä mä oon mun yhteistyökumppaneita laskuttanut safareista, niin 13722 euroa. Elikkä yhteensä joulukuussa noi korttikonemyynnit ja yhteistyökumppanit, niin koirat on tehnyt rahaa 19427 euroa. Mun mielestä se on aika hyvin. Ja tosta summasta lähtee sit vielä alvi, verot, kaikki kulut pitää vähentää, mitä mulla menee esimerkiksi noiden safarien tekemiseen, mä ostan sinne ruokaa asiakkaille ja muuta. Ja sitten tietenkin mun oma palkka, eli se työmäärä, mitä mä teen. Ja kiitos ihan super paljon, että katsoit tän videon. Jos tykkäsit, paina peukku ylös, tilaa mun kanava ja nauti tästä ihanasta maianottavasta videosta. Me nähdään taas seuraavalla kerralla, joten siihen asti moikka!